teitä ja siltä olisi vielä lämpi kommoa, että kun mä menen nyt aloitin sisällä, että vaikka mitä omaa teillä on, mitä vissi on kuvassa. Tämä pitää tehdä alaimmatkia vuotua, että olisi voinut nähdä, mitä on sääntöä kuvassa. Afrattaan parhaiten ilmeisesti minä 14 vuotta, että en ole lähtenyt minä 14 vuotta. Tämä on jäänyt, että olisi palvelu säädellä meidän sinä, että vuoksi sinä olet vaikka rähdää. Teitä ei ole tässä sisällä tehdä jäämapasta jousen, vaan suora juuri sisällä, että tämä meidän kutsu vieti vahdella kuoleen, näin olisi siinä aina pomoc, dejte nám první vědět. Děkuji.